Hyvä yleisö, olemme taas perinteisesti kokoontuneet tälle paikalle tänään muistamaan Mannerheimin syntymän 150-vuotispäivä. Runsaat 100 vuotta sitten Mannerheim saapui Suomeen ja Vaasaan, ja edessä oli ensimmäinen koettelemus. Hänet nimitettiin laillisen hallituksen joukkojen ylipäälliköksi. Siitä hetkestä alkaen Mannerheim on jättänyt Suomeen ja suomalaisiin pysyvän jäljen. Sitä kunnioitamme tänään ja ensi vuonna talvisydämen ollessa ehkä parhaimmillaan tammikuun 27. ja 8. päivä. Palaamme siihen hetkeen, joka oli siitä 100 vuotta taaksepäin, eli tammisunnuntai. Tänään olemme kuitenkin nykyisyydessä, ja tämä meidän muistohetkemme etenee sillä tavalla, että tämän jälkeen puhuu majuri Rami Takamaa, sitten on perinteisesti seppeleen laskut, ja sen jälkeen maamme laulu, ja toivotaan laulua mukana, ja sen jälkeen liput poistuvat ja meillä on mahdollisuus siirtyä Suurskunta Lottasvärt museon alueelle, jossa Suurskunta sisarten kanttiini on käytettävissä. Ja kello 14 Arto Panulan johdolla rautatieläisten soittokunta, joka tämän tilaisuuden avasi, järjestää meille, uskoisin, miellyttävän musiikkihetken noin tunnin verran, jonka jälkeen on mahdollista sitten lähteä Mannerheimin jalanjäljille Seinäjoen alueella, eli Seinäjoen matkaoppaat johdattelevat halukkaat maksuttomalle kierrokselle. Lämpimästi tervetuloa ja hyvää lippujuhlan päivää kaikille. Kunnioitetut sotiemme veteraanit, VOTA, veteraanisukupolven edustajat, hyvät ylennettävät ja palkittavat, arvoisa juhlaväki. Kello 7:15 illalla Helene sai terveen pojan. Tuiskon Julin raportoi lähisukulaiselle osallistuttua tytärpuolensa kolmanteen synnytykseen 4. kesäkuuta 1867. Äidinäiti oli pessyt vastasyntyneen ja kuvaili pätäksi, kiltiksi ja mukavaksi. Jollaisena poikaa ei suoranaisesti opittu myöhemmin tuntemaan. Mutta tämä oli hyvä muistutus siitä, kuinka me kaikki olemme kirjoittamattomia lehtiä elämämme alkutaipaleella. Synnytys tapahtui Louhisaaren kartanossa Varsinais-Suomessa komeassa 1600-luvulla rakennetussa kivilinnossa. Näin kuvaillaan päivän sankarin marsaakka Mannerheimin syntymää Henrik Meinanderin uudessa Mannerheimin elämänkerrassa. Gustav Mannerheim, aristokraatti sarkatakissa. Myös tuolloin 150 vuotta sitten oli poikkeuksellisen kylmä kevä ja kesä. Nyt paistaa kuitenkin aurinko. Tuolloin alkoi maamme historian ehkä merkittävimmän miehen hyvin monivaiheinen ja polvinen elämä. Suomen marsalkka, sotamarsalkka, talvi- ja jatkosodan sotajoukkojen ylipäällikkö, tasavallan presidentti, valtionhoitaja, tutkimusmatkailija, Suomen punaisen ristin pitkäaikainen puheenjohtaja, Mannerheimin lastensuojeluliiton perustaja ja hyvin paljon muuta. Marsalkka Mannerheim oli myös hyvin kielitaitoinen henkilö, kulinaristi sekä hyvin huoliteltu pukeutunut. Viimeisessä Mannerheimia koskevassa elämänkerrassa on tuotu hänestä esiin myös hyvin monia inhimillisiä piirteitä. Osa näistä esille nostetuista asioista saa suurimmat Mannerheim-ihailijat takajaloille. Jalkaväen kenraali Erik Heinrichin kerrotaan sanoneen Mannerheimin elämästä. Hän ottaa kaikki irti, mitä elämällä oli tarjottava. Tätä tunnuslausetta hän ei koskaan lausunut ääneen,
mutta noudatti aina. Mannerheim oli vahva johtaja, mutta ihmisenä hän ei ollut kaikkein helpoimpi. Jos tarkastellaan hänen elämänsä ensimmäistä kahta vuosikymmentä, niin startti hänen kohdallaan ei ollut kaikkein paras. Juuri kun Carl Gustav Emil Mannerheim oli täyttänyt 19 vuotta, hänet erotettiin toisen kerran koulusta, nyt Haminan kadettikoulusta. Hän oli myös pahasti veloissa. Marsakka Mannerheim on meille suomalaisille ehkä kaikkein tärkein henkilö. Valittiinhan hänet vuonna 2004 Yleisradion järjestämässä äänestyksessä kaikkien aikojen suurimmaksi suomalaisiksi. Marsakka Mannerheim oli ennen kaikkea Suomen kansaa yhdistävä voima. Hän sai 20 vuotta aikaisemmin kahdella eri puolella taistelleet kansanosat yhdistymään yhdeksi rintamaksi. Hän sai meidät taistelemaan yhdessä Neuvostoliittoa vastaan ja täten säilyttämään itsenäisyyden. Mannerheim oli erinomainen lujittamaan sotilaiden taistelutta sekä yhdistämään kansaa sanoillaan, puheillaan ja päiväkäskyyn. Kaikki hänet tavanneet muistavat vieläkin hänen kohtaamisensa ja ennen kaikkea hänen karismansa. Puolustusvoimien lippujuhlapäivä on vietetty marsalkka Mannerheimin syntymäpäivänä vuodesta 1942 lähtien. Sotaväen lippujuhlaa aloitettiin viettämään vuonna 1919. Vuonna 1921 silloinen tasavallan presidentti Roy Stolperin vahvisti sotaväen lippujuhlan viralliseksi juhlaksi. Vuosina 1938 lippujuhlaa vietettiin toukokuun 16. päivänä. Vuosina 1939-1941 lippujuhlaa ei vietetty. Puolustusvoimien lippujuhlan virallinen paraati on nykyisin aina Helsingissä, kun rakas isänmaamme Suomi täyttää tasan 5 tai 10 vuosia. Näin on myös tänä vuonna, kun puolustusvoimien ylipäällikkö, tasavallan presidentti Sauli Niinistö ottaa vastaan puolustusvoimien joukkueen paraatin Senaatintorilla tänään. Ensi vuonna puolustusvoimat täyttää 100 vuotta. Tämän juhlavuoden valtakunnallisen lippujuhlan paraatia vietetäänkin silloin täällä meillä Seinäjoella. Suunnittelu on jo kovassa käynnissä ja tulemme näkemäänkin juhlavuoden kunniaksi todella hieno juttu. Haluan myös tässä yhteisesti onnitella kaikkia ylennettäviä ja kunniamerkkien saajia. Teidän ylentäminen ja palkitseminen on tunnustus teidän epäitsekkäisyydestä. Te kaikki olette päättäneet asettaa yhteisen edun oman etunne edelleen. Te olette halunneet olla tekemässä asioita rakkaan isänmaamme ja meidän kaikkien suomalaisten hyväksi. Tänään teidän saamanne ylennys tai kunniamerkki on isänmaamme pieni ja vaatimaton kiitos siitä kaikesta, mitä te olette isänmaamme eteen ja hyväksi tehneet. Haluan puolustusvoimien Pohjanmaan aluetoimiston ja omasta puolesta samalla kertaa kiittää ja onnitella saavutuksistanne. Lainatin osia marsalkka Mannerheimin päiväkäskystä, joka julkaistiin 28.9.1944. Kiitän teitä urhoilliset sotilaat. Te olette kokeneet paljon ja kestäneet paljon. Te olette empimättä olleet valmiita uhraamaan isänmaan eteen ja kestämään vaikeimmatkin koettelukset. Lausun myös hartaan kiitoksen Suomen naiselle, joka uskollisesti itseään säästämättä on velvollisuutensa täyttänyt. Näiden Mannerheimin sanojen myötä haluan toivottaa teille kaikille hyvää lippujuhlapäivää. Thank you.
Thank you.
Minä kiitän. Tervetuloa kahville. Liput poistuvat. Osasto. Asento. Käännös oikeaan. Päin. Maalista. Mars.